varsin hyytävä tapaus sattui lokakuun 5. päivänä vuonna 1989. Tarinassa esiintyneen henkilön nimi on muutettu. Olin itse tuolloin vasta 4 vanha poika, joten itse olen kuullut tämän tarinan ystävältäni jälkeenpäin muutamankin kerran. Tarina alkaa siis siitä, kun päätimme illalla lähteä isäni ja yhteisen perheystävämme Paulin kanssa mökkeilemään sukulaisemme vanhalle mökille Muonion Mielmukkajärven rannalle. Kyseinen mökki on pieni, 60-luvulla rakennettu ja sille ajalle hyvin tyypillinen pieni hirsimökki. Toki ihan kodikas sellainen, jos näin voi sanoa. Tehtiin tulet kivitakkaan ja odottelimme, kunnon makkara tuli hiilosta siinä samalla jutustellessamme niitä näitä. Tästä hetkestä on muuten isäni ottama kuva minusta ja Paulista istumassa puisella penkillä takan ääressä. 4-vuotias ruutuhousuinen poika vaalean sinisessä tuulitakissa, päässään sininen lakki. Tämä kuva on myöhemmin nimetty nimellä 2 punasilmää, johtuen salamavalon aiheuttamasta efektistä, joka oli hyvin tyypillistä sen ajan kameroilla. Ulkona vasta satanut lumi kimmelsi kirkkaasti joka puolella maata. Talvi oli tullut. Takassa loimoava keltainen tuli valaisi pienen mökin ja miellyttävä lämpö alkoi vähitellen levitä ympäriinsä. Siinä makkaroita syödessämme Paulilla kävi päässään varsin hupaisa ajatus. Hän sanoi, että voitaisiin se piipahtaa erässä vanhassa autiokylässä, joka siis sijaitsee tuosta mökistä noin 6 kilometriä edempänä Mielmukkajärven rannalla. Tuo kyseinen kylä tunnetaan nimellä Hietalan kylä. Siellä on asunut aikanaan pieni kyläyhteisö, mutta sotien jälkeen siellä ei ole asunut juuri ketään. Kylä on rakennettu 1800-luvun loppupuolella ja se myös säästyi Lapin sodalta, koska saksalaiset eivät koskaan löytäneet sitä, sillä kylä sijaitsi tuolloin tiettömän taipaleen takana ja saksalaiset kulkivat vain tiestöjä pitkin. Vasta 1960-luvulla valmistui tie Hietalan kylään saakka. Pauli heitti vitsillä, että siinähän olisikin ideaa käydä vanhassa autiokylässä hieman pelottelemassa itseämme. Ja niin hän siinä sitten oli käynyt, että tämä vitsi ei jäänytkään pelkäksi aikomukseksi. Silloin nimittäin lähdettiin. Suuntasimme valkoisella Toyota Corollalla pimeää ja kapeaa Mielmukkajärven soratietä hitaasti kohti Hietalan kylää, kirkkaiden auton valojen valaistessa kohti tulevaa. Mitä sitten se ikinä lieneekään. Pian valokeilat saavuttivatkin jo vanhat, suorastaan kolkot hirsirakennukset, jotka pönöttivät edessämme. Pysäytimme automme parkkipaikalle. Näky oli suorastaan vaikuttava.
Auton valoissa näkyvä, vastasataaneessa kimaltelevassa lumeessa pönöttävä vanha kolkkoautiokylä oli ollut jo näkynä sen verran karmiva, että oli ollut siinä ja siinä, että miehet olivat kehdanneet ylipäänsä nousta ulos autosta. Itse olin istunut autossa koko ajan. Sitten jossain vaiheessa isä sammutti auton. Ympärillemme levisi täysi pimeys. Miehet poistuivat autosta ulos. Pian Pauli alkoi äänellä ja huudella kohti kylää. Järveltä kantautuva kaiku vastasi ääniin. Jossain vaiheessa Paulilla petti pokka, samoin isällänikin, ja he olivat revenneet makeaan nauruun, jonka myös kaiku toisti. Miehet naureskelivat siinä aikansa, kaiun toistellessa ääniä, kunnes he päättivät, että eiköhän tämä itsensä pelottelu jo tältä erää riitä. Hetken kuluessa he olivat jo tekemässä lähtöä autoon, kunnes sitten yhtäkkiä synkästä kylästä kantautui todella kovaa äänistä, aivan järkyttävän kuuloista naurua. Niin järkyttävää, että se ei kuulostanut lainkaan ihmiseltä. Tämä sai miehet entistä nopeammin autoon. Hurjan adrenaliinin vallassa isä väänsi auton käyntiin. Renkaat löivät hetken sutia ja soraa pöllysi pitkin piennarta miesten kiihdyttäessä paniikissa pois paikalta, jättäen taaksensa pimeän autiokylän, jonne vain ainoastaan loittonevat perävalot toivat vielä hetken valoa. Koko matkan miehet olivat istuneet vain aivan hiljaa, sanomatta sanaakaan. Näin jälkikäteen asian voi toki selittää järvellä, mutta se viive, mikä oli ollut viimeisten huutojen välissä, tai kukaan muu mahdollinen hyypiö, olisi muka voinut saada aikaan sellaisen äänen vastatessaan herrasmiesmäisesti takaisin niin sanotusti. Todellakaan heitä ei kiinnostanut jäädä selvittämään asiaa. Kuten Pauli kerran totesi, se nauru, vai mikäli ääni ikinä olikaan, ei unohdu koskaan. Ja yhä, silloin tällöin, se kaikuu mielessä ennen nukkumaan menoa.